Bö! Nyt ollaan täällä Katajanokalla ja meillä on täällä aika mukava tilaisuus. Täällä on tietysti mukava tilaisuus tää Tallsy Places, mutta täällä on myöskin uusia autoja ja erityisesti kiinnostava tällainen kuin EV3 on täällä ensi esittelyssä. Hei! Electric Weekend 2-4. päivä elokuuta Voikoskella. Suomen hauskin ja paras sähköautotapahtuma. Katso lisätietoja Facebook-sivuiltamme. Electric Weekend. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Täältä löytyy tietysti myös EV9, ihana möhkylä ja EV6 GT, mutta tänään me katsotaan nyt tätä EV3. Ja mulla on nyt tässä lunttilappu mukana, koska sen verran uutuudesta on kyse, että en kaikkia speksejä muista, mutta jos nyt vähän kierrellään tässä ensin ympäri ja katsellaan, niin tämähän kyllä näyttää aika kompaktille tämä auto ulkoapäin. Ja ehkä niin kuin koon ja muodon puolesta niin tulee kyllä aika nopeasti mieleen tuo EX30 tai Smart 2. Suht korkea toi kattolinja. Ja tää perähän tässä nyt tulee tosi pitkälle. Eli sinne on kyllä varmaan saatu hyvät tilat tonne takakonttiin, koska perä on nyt tuotu ihan reilusti tänne. Hyvin pystyy, jopa melkein niin kuin takapuskurin takapuolelle tulee tää takakontin taimainen osa. Ja tässä on samaa muotokieltä tietysti kuin tuossa EV9, että siinä mielessä kivan näköinen auto. Samanlaiset itse asiassa nuo vanteetkin. No ei täällä nyt ihan samat olla kuin tuossa naapuriautossa, mutta hyvin samannäköiset. Ja samanlaista ilmeisesti tätä tähtikarttakuvioa löytyy näistä valoista kuin tuosta EV9stäkin. Eli sukunäkö on nyt saatu kohdalle ja kyllä täytyy sanoa, että tämä Kian uusi design-linja, niin nyt jos vertaa tuohon EV6, niin kyllähän toi näyttää auttamatta vanhalle ja mä en ole koskaan oikein tikannut noista etuvaloista, mutta niihinkin on kyllä tulos päivitystä. Tää on kyllä kivan näköinen auto. Kahvat on samanlaiset kuin tällaiset ulospäin työntyvät takaoven kahvat on sitten täältä C-pilarista aukeaa. Kurkataan nyt eka tänne takakonttiin, koska täällä näytti olevan aika kivasti tilaa. Ja katsotaan paljon oli litroja. 460 litraa on tää VDA-tilavuus. Ja tää nyt ei näytä tässä kohti sen kummemmalta kuin muissakaan, mutta kun tän riipasee pois tän välipohjan, niin sieltä tulee ihan valtavasti lisää tilaa. Tän varmaan voi laittaa tuonne alas. On kyllä hyvän kokoinen takakontti. Ja täällä on käytetty myös näitä reunatiloja hyväksi. Ja 40-60 suhteessa sitten kaatuu tuo takapenkki. Ja sitten kun ottaa huomioon vielä, että toi on kyllä aika tuollainen kantikas toi takakontin muoto, niin hyvän kokoinen. On 1000 kiloa vetokyky jarrulliselle kärryllekin, eli suomalaisille tärkeä vetokoukkuhommakin on kunnossa. Purkataan tonne äkkiä vielä frankki. Eli täältä löytyy vielä sitten 25 litraa frankkia. Eli tänne nyt saa vähän latauskaapelia lähinnä semmoista. Ja siinä on ainoa huoltokohde. Akku löytyy sitten tuolta luukun alta. Siis 12 voltin akku. Hypätään tänne sisälle. Nyt meillä on täällä utility-moodi päällä. Ehkä mä vähän siirrän tätä penkkiä itselleni taaksepäin ja alaspäin. Mutta tämähän on nyt hyvin samannäköinen tää näyttö kuin tuossa EV9-säkin. Ja näyttäisi olevan tuolla hudikin löytyy. Ohjauspyörä on nyt aika iso. Vähän tällainen kulmikas. Sieltä löytyy vakionopeussäätimet, radiot. Drive Mode on nyt sitten tuossa ratin keskiosassa. Ajosuunnan valitsin on sitten täällä 3. viiksessä. Ja sitten tässä näitä regeneroinnin
säätöjä noista pädleistä tai läpysköistä. Siellä on penkin jäähdytys. Se löytyy sieltä ja lämmitys. Ja tässä on nyt vähän niin kuin 3 näyttöä, eli on tuo kuskin näyttö, sitten on tämä ilmastointinäyttö ja sitten on tämä varsinainen keskinäyttö. Ja tuolta sitten saa vähän 12 voltin ulostuloa ja USB-C, mutta tässä on myöskin V2L, eli 3,6 kilowattia saadaan myös ulos sähköä. Ja nyt se taitaa olla sitten pelkästään tuolta latausportista, koska täällä takapenkillä ei nyt äkkiseltään. Täällä ei nyt näyttäisi olevan pistorasiaa. Jos nyt katsellaan näitä sisustan materiaaleja, niin täällä on vähän tällaista kovaa muovia. Sitten on vähän tällaista pehmeämpää kumimaista materiaalia täällä ovessa ja sitten on vielä kangasta. Toi on vähän tuollaista tahmeita, pehmeitä muovia toi kojetaulun yläosa. Siinä on vähän jo tollasia naarmuja tullut siihen. Mutta ihan tämmönen kivan tuntuinen tää sisustaja. Nyt tässä oli tällainen erikoisuus, tällainen sliding table. Tässä keskikonsolissa ei ole siis säilytystilaa. Mä en tiedä, oliko se nyt valinnaisvarusteena tämä sliding table. Mutta sitten täällä alla on kyllä hyvin tilaa, että sinne saa isompaakin tavaraa ja latauspaikka puhelimelle löytyy tosta. Mutta täällä voi nyt sitten vaikka laittaa läppärin tähän, jos meikäläisen kropalle nyt tuntuisi löytyvän tästä ihan hyvä asetus, että näissä on aina ollut näissä korealaisissa Kiassa ja Hyundais hyvät nämä penkkien säädöt, että riittää vähän niin kuin pidemmälle pohjoismaisillekin keholle näitä asetuksia. Ehkä nyt penkki saisi olla vähän pidempi, mutta ihan hyvä. Joo, ei nyt mitään valtavan hyvää sivutukea tässä tunnu olevan, mutta sitten ajossahan se vasta nähdään, että miltä se sitten tuntuu. Mutta kuskin paikalla näyttäisi olevan kaikki ihan hyvin. Täältä löytyy myöskin kattoluukku tai kattoikkuna. Ei, kyllä tää on ihan luukku. Joo, luukku oikein. Nyt mä en siirtele, koska mun kamera on kiinni tossa, ettei käy mitään hazardia. Hyvältä vaikuttaa. Järkevän tuntuinen auto, mutta hypätään tuonne takapenkille. Noin sukelletaan takapenkille. Ja täällähän nyt meikäläinenkin mahtuu jopa itsensä taakse suhteellisen hyvin istuu. No, en mä nyt saa tuohon penkin kohdalle, mutta mä voisin kyllä vähän tiivistää kuskin paikkaakin, jos sille tuntuisi. Mutta siis tähän kokoluokkaan nähden taas, niin jos nyt vertaa siihen Volvo EX30 tai siihen Smart 1, niin kyllähän tässä on Smart 1 kanssa on aika hyvät tilat. Ja 3-paikkainen täältä löytyy käsinoja myöskin. Ei suksiluukkua. Ja hyvä pääntila. Mulla jää tänne, ei nyt ihan nyrkin verran, mutta reilu kämmenen paksuus tänne. Et kyllä täällä matkustelisi aikuisenakin. Ei tänne nyt 3 aikuista kyllä ehkä kovin mielellään laittaisi, mutta 2 kyllä pystyisi olemaan täällä ihan kivasti. Ihan jees. Ja penkin lämmitys takana myöskin. Siinä oli nyt sitten EV3 tällaisessa pikaisessa maistiaisessa ja mulle jäi kyllä hyvä fiilis tosta autosta ja kun kuulin, että hinta saattaisi alkaa 3, niin no täytyyhän se alkaa, jos koetetaan EX30 kanssa kilpailla, niin eihän siinä silloin ole muuta vaihtoehtoa kuin alkaa se 3 se hinta. Erittäin hyvä paketti. Tämä oli nyt vain 400-volttinen tämä järjestelmä, että tässä ei päästä ihan yhtä hyviä latausnopeuksia sitten kuin tuossa isommissa veljiksissä, mutta siinä on ehkä sitten se pieni puute, mutta taas löytyy se V2L, eli se sähkön virran ulosotto täältä latausportista, joka nyt on tässä
tässä etulokasuojassa. Aika jännä, että se on laitettu tohon. Mutta selvää sukunäköä on. Ja se on mun mielestä ihan hyvä asia vaan. Toi EV9 on monelle liian iso ja tässä on varmasti kyllä sellainen paketti, että toimii monelle. Ja vähän vielä näitä teknisiä speksejä. Tässä oli 204 hevosvoimaa, vääntöä 283 newtonia, 7,5 sekuntia 0-100, akkua 58 tai 81 kilowattituntia ja sitten ne latausnopeudet oli 100 kilowattituntia tai 128 sen akkukoon mukaan. Ja myös esilämmitys löytyy, eli sikäli hommat on kunnossa. Ja VLTP toimintamatka isolle akulle jopa 600 kilometriä ja sehän on hyvä. Mutta tämä oli tällainen pikainen koeistuminen nyt EV3 ja jännityksellä. Jäämme odottamaan sitten koeajoja. Käyhän kommentoimassa, mitä tykkäät EV3. Voisiko tässä olla sulle sopiva auto? Ja käy myös tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanava, jos et vieläkään ole tilannut. Mä näen taas, että siellä on yli puolet katsojista ei ole kanavan tilaajia, niin käkäs painamassa se tilausnappi. Palaamme seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi!